Tässä meillä on Laku L1600 keskus. Sen liikkeet 1620. Siitä löytyy 700, 640 mm. Pöydän koko on 2100 x 800 mm. Täällä on sitten nelosakseli. Perän pyörimisnopeus 10 000 kierrosta. Konetta ohjataan Heidenheim THC 640 ohjauksella. Deathronin 250 nelosakseli. 20 paarin karanläpijäähdytys. 30-paikkainen työkalunvaihtaja PT40 kartiolla. Tää Lakun 1600 on nähtävillä meillä Pirkkalassa ja saatavilla hyvinkin nopeeseen toimitukseen. Tervetuloa katsomaan tätä ja muita varastossa olevia nopean toimituksen työstökoneita.